Moi vaan kaikille, meikäläinen master, oikein paljon tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Ja me pelataan yksin Main Plexissä. Toivottavasti nyt selvitään spawnilta ja saatais aikaan semmonen mukava ja kiva Hunger Games matsi. Koitais ottaa tuot seesti tosta, noin mä uskon, että aika moni koittaa ottaa tuota lähempää seestiä, mikä tossa on. Niin mä otan tuon. Sitten meillä on hauskaa ja kiva. Kun mä otan sieltä full ironit. Tai sit mä en ota sieltä yhtään mitään ja mä en saa oikeastaan mitään. Mutta hei, se joku jätti kengät. Okei. Tykkään kengistä. En voi väittää muuta. Miksei ketään ottaa tätä? Ei ku ottipas. Se taisi olla se jätkä. Se näytti ihan kuin se ei olisi aukassa sitä. Mut hei, tuolla on testi. Täällä on useampi testi. Anna mulle ase. No niin, tuleeks tänne ketään? Ei varmaankaan. Näyttäisi vähän siltä, ettei ketään. No niin, ja parempaa asetta. Ai. Aivan joo, se oli vaan se boostin lähteminen. Ja chestplate ja kypärä. No niin, nyt mulla on full armoritkin. Vaikka nämä onkin kaikki nahkaa. Melkein kaikki nahkaa. On mulla hyvät kengät. Tai ne hyvät kengät. Onks nämä hyvät kengät? Enää nyt kauhean oo. Mutta ei se haittaa. Tästä noustaan. Nyt tapetaan joku jätkä, meillä on full ironit. Niin sit meillä on full ironit. Sittenhän vasta ilo on. Korkeimmillaan. Tuolla on chesti, mä näen sen. Me voitais lähteä, toi rantahan taitaa olla tosi ihan vielä. Ai jaa, tossa on... Anna mulle expa-pullaa, please! Tässä olisi enchanting table, mutta mulla ei ole leveliä. I has no level. No niin, se oli tosi hyvä. Ja mä sain siitä... Just, nice. Nyt menee kaikki niinku tosi hyvin. Saadaan chestplate ja saadaan leveli enchanttaamiseen. Jaa, sarpen sykönen. Tosi hyvä, tosi hyvä. Tähän ottaakin käännöksen heti parempaan. Koska nyt meillä on hyvä ase. Mä sain hyvää, parempaa armoria. Niin tästä saattaa tulla ihan mukava matsi. Ja sieltä niin vielä player trackerkin. Ai että, missäs on lähimmäinen uhrini? 58 blokkia tuonne päin. Sieltä löytyy seuraava kuoleva. Ja vähän lisää armoriakin, no niin. Näillähän voi jopa jo tappaa jonkun. Kuolematta itse siinä samalla. Tai yrityksessä. No niin se on... Ah, silläkin on ensaatattu miekka. Ah, really? Nyt se kuulee, että mä oon täällä. No niin, minne se meni? Neltois blokkii tuonne päin. Täällä oli... Ei tää ollut se jätkä. Missä se on se toinen? 45 blokkii tuonne päin. Täällä oli joku eri tyyppi kokonaan. No niin, se juoksee tuolla. Nyt mua ärsytään, kun mä feilasin sen hypyn. Se oli... No joo, tästä mä saan tämän tapon silti. Noin. Ai se oli niinku noin lovella. Mut joo, tää oli se jätkä, koska en saatattu miekka. Mikä silloin siinä? Sarpan sykönen myös. Se olisi saattanut hittaa aika kovaa. Mut mä hittasin siihen vähän kovaa myös. Sit se kuoli. Voidaan ottaa vähän tuota ruokaa tuohon hotbariin. Sitten mulla on aika paljon noita puumiekkoja kyllä tällä hetkellä. 90 blokkia tuonne päin. Lähdetään vahastaan seuraava, ei tässä muutakaan oikein idea ole, kun tappaa kaikki. Tai joku saattaa kämppiä tämän loppumiseen saakka, mutta mä en ole semmoinen. No niin, terve. Noin, ripperinous. Oliko siinä mitään hyödyllistä? Mä en edes tiedä. En näe, kun sun ruumis on siinä edessä. No oli siellä tommoset kengät. Ei siellä varmaan muuta ollut. Miksi mulla on vieläkin vaan näin huonot housut? Mä haluan parempia housuja. Hei, tuollahan mulla on. Oho. Meinasin olla sokea. Mutta en ollutkaan. Ja tää on tää mappi, missä kaikki tulee vissiin nykyään supdropit niin silloille. Niin sen takia tämä on todella mukavaa, koska tiedän täsmälleen, minne se on tulossa. Joo. Tuonne noin. Mä en oikeastaan edes tiedä, että onko tää niinku hyvä juttu, että ne tulee nykyään kaikki tonne. No, ehkä se on. Täällä on tosi vähän väkeä enää hengissäkään. Mulla on en vaan vissiin yksi player tracker, niin mä voisin vähän säästellä sitä. Monta käyttöä tässä on jäljellä? Yksi. Okei. No sitten ainakin säästellään niin kauan, kunnes se on ihan tulossa se. Supplydreppi. Tuohon sillalle ei välttämättä ole paras asia mennä. Siinä on vähän huonossa paikkaa sit, jos joku sieltä tulee. Mä voisin tyhjentää vähän näitä mun kamojani tänne chestiin. Sitä on kummiskaan ketään katsomassa. Tää on semmonen, mitä kaikki luulee luutetuksi. Vaikka se ei ole. Noin. Nyt käytetään tämä.
159 blokkia, okei, eli me saadaan ihan vapaasti tää. Noin. Tää oli ihan mukava testi. Nyt me voidaan lähteä sen tyypin perään, mikä me nähtiin täällä. Harvoin löytyy itse asiassa 3 itemiä Sublood Dropista. No nyt löytyy. Nyt mulla on niinku full ironit. Armor ratingin perusteella. Onks tää rannaa se tyyppi? Jossain täällä se oli. Hei, tääkin on luuttaamatta niinku. Tää on tosi huono idea olla tähän reunalla. DM-kään ei voi vielä vissiin aloittaa. Juu, ei voi. No, mennään vaan spawnille pyörimään. Mä uskon, että se on meidän paras veto nyt tähän tilanteeseen. Kun ei enää tiedetäkään, missä ketään onkaan. Että jäädäs tänne ottaa chestien respawnaamista. Tai että joku tänne tulisi. Eksyisi. Tai että me saatais iron chestplate maagisesti täältä chestistä. Ei näköjään. Höh. Ehdin jo vähän toivoa. Näkyisikö täällä ketään missään? Ei näy. Ikävää. Mä vaan haluaisin nyt tapon. Nyt 5 hengissä. 5 vielä. 5 vielä. Tai 4 plus me. Mutta joo. Nyt nää on kumminkin kaikki 4 tiimiä. Ne on sen takia samassa paikka jossain kaukana. Se olisi vähän semmonen tilanne, että siitä ei kovin helposti voitettaisi. Tai sitten jos mä beast modeaisin ne kaikki. Se olisi aika dänkkiä. Mutta joo, nyt vaikka joku kuolisi aloittaisi. Hei, mähän löysin enchanting tablen. Nice. Toivottavasti nyt ketä ei vaan tule päällä. Enchanta taas nää. Oho. Siitä niin ensiksi kypärää. Sitten tämmöiset. No niin, näihinhän tulee kaikki hyvät. Oho, mä muuten vahingossa. Joo, mun ei edes pitänyt tuota kypärää enchanttaa. No, meni jo. Nyt mulla on protectionit käytännössä kaikessa. Tai siis käytännössä kaikessa. Kaikessa muussa paitsi mun chestplateissa. Ja sekin on kultainen, niin ei sillä niin väliä. Nyt, no niin, joku tyyppi löytyy. Läppä. Mä otan täältä turpaa vielä. Okei, no jää, me lähdepä sinne. Mulla ei tommoista soppaa ollutkaan. Ei ollut soppaa, ei. Mut chestit refillaa ihan kohta. Mä menisin ottaa tosi pahasti turpaa siltä. Noin. Ei mitään hyvää. Katsotaan koko ajan vähän, ettei ketään tuu tänne. No toi voidaan ottaa mukaan. Miten näissä on näin huono kama? Tosi huono kama. Ei löytynyt oikeastaan yhtään mitään semmoista hyvää. Mut hei, DM voisi aloittaa. Voisin jopa hoitaa sen. Kuolikohan se, ketä vastaan mä tappelin? En tiedä, mutta tuolla on joku tyyppi. Mä en välttämättä halua tapella sitä vastaan vielä. Ja nyt mä tiedän, että se ei ainakaan ole tiimissä. Ai ai ai, täältä tulee tää toinen tyyppi. Nyt mä oon muuten ihan näiden kahden välissä. Mikä ei oo hyvä juttu. Onneksi täältä pääsi pois. Ikinä ei oo hyvä olla niinku kahden tyypin välissä. Tässäkään ei oo myös hyvä olla, koska tosta on tosi helppo tiputtaa laavaan. Nyt... nyt mä pääsen sen selkään ehkä. Ehkä. Se nyt pysähtyisi. Noin. Nice, nice, nice. Sillä taisi olla tuommoinen chestplate. Vaikka se on yhtä hyvä, niin se näyttää vähän swagimmältä. Heitä, niin ei menetetty yhtään HP:ta, kun se tapettiin. Ja nyt nää ei vissiin oo tiimi. Eli jos me taktikoidaan tää, niin mun pitäisi olla voittaja tässä näin. Tän siis taktikoimalla tarkoitan sitä, että ei olos väki. Tapalkaa sitten keskenään ne ensiksi. Tämähän tekee tosi hyvin niinku mulle tosi hyvin. Nyt ne vaan tappelee. Paitsi että mä haluun täältä tapon. Ei näköjään. No sit vaan otetaan voitto. Oi niin. Hei, kiitos kaikille, jotka katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte tästä episodista Hunger Games. Jos tykkäsitte, muistakaa panna tykkäysnappia ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi. Moi.